No niin, föffölö, myö tosiaan taas kaikille Halloween alkaa olla niinku taputeltu ja mä oon täällä kauniissa Kouvolassa, Kouvola juna-asemalla taas kerran aikaa tappamassa. Pitää tässä reilut puoli tuntia tappaa aikaa, niin kattelin tässä, että mikä olisi sellainen kiva Halloweenin, ei nyt päätteeksi, mutta sen jälkeen jatkumoksi erilaista rästileffa-aiheesta, mitä on niinku kattonut lähiaikoina. Ja kuten otsikosta voi päätellä, John Watterson niinku tässä aiheena. Ei ole niin sanotusti Halloween kautta kauhuleffulle jatkoa, mutta on niinku, ihanaa törkyä ainakin. Niinku, siinä mielessä on sopiva tämmönen Halloweenin jälkeen oleva jatkumo. Niin, mutta kuitenkin tässä viime aikoina, mitä on muun muassa katsonut tämä Divinein, tämä länkkärikomedia Lust in the Dust, niin tämä Lust in the Dust muun muassa, niin se muistutti mua siitä, että ai niin joo, että Pink Flamingos on tullut katsottua kauan sitten niin kuin ekaa kertaa, tykkään siitä tosi paljon, ja Dirty Shame oli mulla aikoinaan ensimmäinen John Waters-elokuva, ja se antoi minulle ehkä semmoisen niinku vääränlaisen niin kuin ensivaikutelma kautta lähestymispinnan, että miten, mitä niin kuin pitää suhtautua kautta varautua niin kuin John Waters-elokuviin. Ja tuossa nyt sitten, kun on no ajan saatossa kattonut paljon erilaisia John Waters niin kuin haastatteluita, Red Letter Medialla ollut Pink Flamingos-videoita ja tollaista, tietty varmaan sen tunteen, että kun on, vaikka ei ole kattonut jonkun tekijän niin kuin läheskään kaikkia töitä, niin on semmoinen niin kuin selkeä käsitys, että mitä ne leffat niin kuin on. Ja sitten niin kuin tulee semmoinen, että on watchlistillä, mutta ei niin sanotusti pidä kiirettä, koska on vähän se, niin kuin, että mukamas tarpeeksi nähnyt ja tulee semmoinen mielikuva, että mä kyllä tiedän jo, että mitä siellä niin kuin on luvassa ja noin poispäin. Ei ole pitänyt kiirettä, vaikka on moni kaveri suositellut ja noin poispäin. Mutta eiköhän mennä nyt asiaan. Helvetin pitkään watchlistillä olleet Female Trouble, Polyester ja Serial Mom niin on tullut katsottua tässä syksyllä. Ja helvetti, että mä tykkäsin näistä jokaisesta. Ja olisiko pitänyt katsoa jo kauan sitten? Todellakin. Nää oli niinku semmosia elokuvia, että nää olisi pitänyt katsoa kauan sitten. Että mennään niinku aikajärjestyksessä, että Pink Flamingossi, niin muistaakseni siinä välissä oli jotain muutakin, että en oo kattonut kaikkia John Watersin elokuvia. Minä sanon koko ajan John Travolta. Pahoittelut, jos niin vahingossa lipsauttelen, mutta joo, anyway, jatketaan, keskitytään olennaiseen. Niin Female Trouble, niin en yhtään ihmettele, että minkä takia tämä on se monien niin kuin tämä John Waters -lemppari. Ja tämän elokuvan myötä mä ymmärsin niin kuin sen, että mitä muun muassa toi Red Letter Median Jay sanoi, että vaikka John Waters ei ole niin kuin ohjannut yhtään niin kuin näissä lempielokuvaa, niin se on niin mielenkiintoinen tekijä, että se on yksi lempitekijöitä. Ja esimerkiksi justiinsa John Waters varmaan niin kuin justiinsa näiden kolmen elokuvan myötä, mitä nyt te syksyllä tuli katsottua, aina on niin kuin arvostanut kautta kunnioittanut John Watersia. Mutta nyt kun tuli katsottua nämä kolme leffaa, niin kyllä tämä varmaan perkele minullakin niin kuin esimerkiksi Russ Meyerin tavoin, niin tulee pääsemään niin kuin lempitekijöihin. Mutta näistä yksikään John Watersin leffoista ei ehkä niin kuin pääse omiin niin kuin henkilökohtaisiin niin kuin lempielokuviin, niin kuin tarkoittain parhaimmalla mahdollisella tavalla. Mutta tämä Female Trouble justiinsa, se on 70-luvun leffo ja Polyester oli muun muassa, niin se taisi olla niin kuin 78-luvun taitteessa, taisi olla 80-luvun puolella ja Kasari Ysäri taitteessa oli tämä Serial Mom. Mutta kuitenkin tämä Female Trouble ja no se Lust in the Dust, niin sitähän niin kuin on suositellut. Se oli kiva leffa, mutta siihen ei kannata niin kuin varautua niin kuin John Waters -tyylisesti. Vaikka se on rated R-leffa, niin se tuntuu niin kuin nykypäivän kakkuloilla katsottuna niin kuin PG-13 elokuvalta. Mutta kuitenkin se, että Polyester ja Female Trouble pääosassa Divine ja herra jestas, että mulla nousi niin respekti että tälle Divinelle, että oikeesti, että miten aliarvostettu näyttelijä se on. Ja mä ymmärrän nyt, että minkä takia tällä on niin lojaali fanikanta. Mä oon aina tykännyt Divinesta, että sillä on myöskin mukavaa niin kuin musiikkia, hyvä laulaja, esiintyjä, taiteilija. Että se, että pistetään pelkkään niin kuin tohon Pink Flamingos-muottiin. Ja en mä oon niin kuin laittanut siihen muottiin, että on tietoinen justi se, että mitä kaikkea hän on tehnyt ja osannut.
Mutta se, että oli hyvin pitkä, että mä olin nähnyt vain niin kuin tämän Pink Flamingossi häneltä. Niin mä oon niin iloinen, että nyt tuli katsottua nämä ja olisi pitänyt paljon aikaisemmin. Mutta Female Trouble, missä tää kertoo? Tää on yksi ehkä elokuvahistorian parhaimpia kasvutarinoita, että kun teinitytöllä on hankaluuksia ja hän sitten niin kuin on tämmönen kapinoiva teini ja tollasta noin, hän tulee raskaaksi ja päättää karata kotoa, niin tässä nyt on tämmönen justiinsa, ei pelkästään niin kuin justiinsa teini-iästä justiinsa aikuisuuteen kasvutarina, vaan oliko ihan niin kuin keski-ikään asti, mutta se seikkailu, minkä tää Divine justiinsa kokee tässä niin kuin nuorena tyttönä, nuorena aikuisena ja sitten vähän vanhempana, niin ja se, että Divinella on ihan uskomaton tuplarooli tässä näin. Rauhoitu sekunda, Seppo. Kenelle tää Divine tulee raskaaksi tässä? No tietenkin itselleen. Se näyttelee tämmöstä niin sanottua rekkamies, kun rekkamieshahmoa myöskin, mikä on vähän se tuus tänne nyt pikku tyttö ja sitten se tulee raskaaksi itselleen, niin sitä ei ihan heti huomannut, kun se on siinä, että tää on oikeesti, tää Divine on niin sen verran hyvä näyttelijä, että se, että ja helvetti, että miten yllättävän hyvin se kantaa tää elokuva ja sitten se, että miten niinku oikeesti tunnerikkaita hetkiä on sitten justiinsa tässä niinku, ei pelkästään Female Troubleissa, mutta sitten myöskin niinku tässä Polyesterissä ja totta kai niinku tämä mikä se oli, tämä Hairspray? Hairspraystä tykkään. Mun mielestä se remakekin on hyvä. Ja siinäkin just Hairspraysäkin Divine vetää hyvän roolin. Sehän taisi olla viimeinen John Watersin ja tämän Divinen yhteistyö. Ja niin joo, kun mä aloin tosiaan miettimään, että ei sit pelkästään ollut ton Pink Flamingos se juttu, että missä niin kun nähnyt Divinen hyvää näyttelemistä, Hairspray meinasi niin kun unohtua tässä näin. Mutta joo, asia, niin tämä, just tämä, miten tämä elokuva alkaa, että minä olen Divine, teinityttö, mutta se yllättävän hyvin myy tämän. Että se on oikeasti se, että se tämä Divine, justiinsa tämmöinen isompi, vanhempi mies näyttelee justiinsa teinityttöä, nuorta aikuista naista ja sitten myöhemmin vanhempaa naista, niin se oikeasti yllättävän hyvin just pystyy kantamaan nää. Ja sitten se on niinku justiinsa tää, miten eri tavoin justiinsa kiehtovaa ja kieroutunutta tää meininki tässä on. Ja justiin toi alku, ihan elokuva alussa, Divinen tuplarooli, että minä olen Divine teinityttö, anteeksi, mä toista itteeni, niin minä karkaan kotoa, hupsista rallaa, minä tulin raskaaksi itselle, niin kuin tämmönen iljettävä rekkamies, jota myös Divine niin kuin näyttelee. Mä en pääse vaan tosta niin kuin yli millään. Toi on niin kuin yksi parhaimpia tuplarooleja ikinä. Ja sitten justi se, että minkälaiselle yleensä niin kuin tämmönen niin kuin rooli niin kuin räätälöitäisi, minkälaiselle näyttelijälle ja noin poispäin, niin tää on vaan just tätä Divine ja John Waters, niin match made in heaven. Ja mä oon iloinen siitä, että John Waters on alkanut saamaan niin kuin enemmän tunnustusta, että onhan tossa jo hetki sitten niin kuin toi Pink Flamingosin 50-vuotisjuhlavuosi, mutta samalla myöskin, että Hollywoodin tää niin kuin mikä se on tää Walk of Fame, niin tuli tää lattiatähti, niin katutähti, miksikä nyt sitä perkele kutsutaankaan, niin John Watersille tuli tänä vuonna, ja hän kiitospuheessaan sanoikin, että ehkä sitten ensi vuonna Divinelle, ja se olisi kyllä helvetin hienoa, koska hän on justiinsa eri tavoin ollut inspiroiva ja tollaista, ja nämä on jumminkin rikkoneet sitä muottia, että minkälaisia elokuvia ja rooleja voidaan tehdä erilaisille ihmisille. Tää on yksinkertaisuudessa tää juoni justiinsa, että tää on kasvutarina, teini-iästä, keski-ikää, mutta se, että se on tämmöisen Divinen näyttelemänä. Ja se just siitä, että kun tää tulee raskaaksi ja herran jestas, että mikä elämänkerta elokuva tämä niinku onkaan. Ja jotta tää video nyt ei mene ihan liian niinku pitkäksi, mennään ihan suora polyesteri. Tää nyt on semmonen pikainen suositteluvideo. Mä aikaisemmin koitin jo tätä kerran niinku kuvata. Mutta sitten tästäkin on tulossa niinku samanlainen, mitä kämpilläkin tee. Tää on vaan niinku se, että ei, vittuna hyviä. Että mä niinku en oikein paljon miinuksia osaa sanoa näistä kolmesta elokuvasta. Että sen mä jo niinku tähän lähtökohtaisesti sanoja. Mutta tää Polyester sitten, niin tää on sitten semmonen, mikä on vähän jakanut mielipiteitä. Ja minä en ihan ymmärrä. Minä tykkäsin Polyesteristä melkein yhtä paljon kuin Female Trouble, mutta se on varmaan minullakin toi Female Trouble, kuten monella muullakin. Se on noussut minun lemppari John Waters-elokuvaksi. Että ihan jumala, ei mulla mitään miinuksia siitä elokuvasta. Ihan eri tavoin justiinsa niin kuin arvostaa, että minkälaista
rohkeita elokuvan tekemisen ja tiettyjen valintojen suhteen otettu erilaisia riskejä ja noin poispäin, roolitukset, ideat ja tuollaista. Se on vaan niinku tämmöiset asiat, mitkä on paperilla ja varmaan aina kun koittaa myydä näitä erilaisia ideoita kautta ehdotuksen, niin varmaan moni olisi niinku, että ei tehdä ja moni niinku tappelisi vastaan ja tuollaista noin. Mutta se on John Waterson omilla ehdollaan saanut ja tämmöiset niin sanotut maadottomat jutut toimimaan. Mutta polyester sitten, että tämä nyt ei olekaan niinku semmoisen niinku yhden teinin kasvutarina, että semmoinen niinku amerikkalaisen teinityön kasvutarina, vaan nyt on semmoinen niinku American Dream, semmoinen amerikkalainen perhetarina ja tollasta. Ja tässä polyesterissä seurataan sitten perheen äitiä, Divine, joka saa selville, että aviomies on vähän uskoton ja tollasta noin. Ja tällä Divinella on ihan mahtava, mikä minä itse tykkään elokuvista, että kun hajuja ei tuoda paljon esille. Se on jotenkin siinä, että kun joillakin ihmisillä menee vähän sen niin kuin ihon alle kautta niin kuin iloitsee sitä, kun reagoidaan niin kuin äänimaailmaa, ja tuollaista äänimaailmaa niin kuin käytetään tosi rikkaasti, kukaan nyt ei siitä nauttisi tuollaista noin. Mutta se, että mitä itsellä, kun on maatilalta kotoisin, niin kuin jossa on ollut just maitotilaa kautta lehmiä, niin se, että miten esimerkiksi ihmiset menee johonkin erilaiseen tilaan kuin esimerkiksi navettaa, ja se, että kun on nähnyt esimerkiksi kaupunkilaisia, jotka menee ensimmäistä kertaa navettaa. Nyt on miten voimakkaita reaktioita tulee, niin mä oon iloinen aina siinä, että kun on elokuva, jossa haju tekee niin kuin ison roolin. Mä oon niin iloinen, että tiettyihin tiloihin kun mennään, että siihen reagoidaan. Että esimerkiksi kun näkee jotakin niin kuin sota-elokuviakin ja ollaan jossakin ruumiitten keskellä, mä oon, että kylläpäs nuo ihmiset on yllättävän rennosti ton saatana niin kuin kuolleen lihan hajun keskellä. Niin tiettekö mitä niin kuin tarkoitan? Niin se, että tässä Divinella hänellä on aikamoinen nenä kautta hajuaisi tässä elokuvassa ja miten se käyttää sitä niin kuin, että miten tämä justiinsa haistelu kautta hajuaisti on iso osa juonta tässä elokuvassa, niin on itselle sellainen, että mä oon niinku toivonut tämmöstä elokuvaa ihan niinku tarkalleen, mutta se, että miten niinku toi hajuaisti on iso osa. Mulla oli yhdessä vaiheessa semmonen niinku kauhutarinakin. Nyt kuulostaa heti semmoista kauhukomedia-aspektilta, mutta semmonen just, missä oli haju oli isossa osassa. Joo, tää on varmaan just tämmöstä landepaukkujuttua, että kun on pikkupaikkakunnan kotosi ja missä on justiinsa ollut maa- ja metsätaloutta ja maitotilaa ja tollasta, että kun näitä peltoja lannotetaan ja tollasta noin, niin semmoisen ajoittain on semmoinen paskan haju on osa elämää. Ja se, että kun hajuihin reagoidaan elokuvissa kautta sillä, kun tulee semmoisia niin kuin istutuksia kautta lunastuksia, niin tämä polyester, tämmöinen just se American Dream, American Family -tarina, missä on pettämistä ja tollasta, ja siihen liittyy Divinen nuuhkimiset tähän niin kuin tarinan eteenpäin viemiseen kautta istutuksia ja lunastuksia, niin tää on semmonen, mistä tykkään. Ehkä tässä nyt ei tullut niin paljon spoilereita tässä videossa, mitä ajattelin kanssa, koska mä selkeästi nyt pidättelen näitä tietyissä asioissa tässä näin. Polyester on just semmonen, että se oli kokemus. Et sanoisin näin, että koska Female Trouble on se paras, niin se, että mikä tässä on tämä aikajärjestys, Female Trouble, polyester ja sitten on Serial Mom, niin ehkä tämä kannattaa katsoa tässä päinvastaisessa järjestyksessä. Et ehkä ensin Serial Mom ja sitten polyester ja sitten Female Trouble jättää viimeiseksi, koska se, että mä itse katsoin tässä aikajärjestyksessä, niin se, että vaikka mä tykkäsin näistä kaikista tosi paljon, niin nämä kuitenkin hiukan heikkeni loppua kohde. Ja siinä päällimmäinen syy on tietenkin se, että tämä Serial Momissa ei ollut enää Divine elossa, rauha hänen sielulleen, mutta just se, että kuka tuli tilalle, kukaan ei pysty korvaamaan Divinea, mutta Kathleen Turner teki ihan helvetin hyvää työtä, kun astui Divinen saappaisiin. Et nyt on taas semmoinen American Family, American Dream, ja se, että mitä kaveri Niko taisi sanoa justiinsa omalla tällä YouTube-kanavallaan, linkki alhaalla kuvailukentässä, niin hänen Serial Mom-videossa, että oliko se Matthew Lillard, että nyt nousi respekti Matthew Lillardia, että mä en niinku tiennyt koskaan, niinku, muistaakseni Nikokin sanoi jotain vastaavaa, että en tiennyt koskaan kaipaavani Matthew Lillardia niinku John Waters-elokuvaa. Että se teillä jätkällä ihan törkeä hieno uran aloitus ja
Sitten Matthew Lillard on myöskin hyvä ääninäyttelijä, tää Scooby-Doossa näytellyt Screamissa, ja nykyään se onkin tää Scooby-Doon tän Shaggin ääni. Että on hyvä ääninäyttelijä, sitten tuli, hänellä oli aika vekkuli rooli tässä uudessa Five Nights at Freddy-leffassa. Mutta just niin, että Matthew Lillard, uskomaton ura, ei aina ole niinku justiinsa semmonen niinku viiden tähden juttu kautta roolitus osu kohilleen, mutta anyway, niin tämä Serial Mom, tämmönen American Family, tämmönen perheen äiti, joka nyt ei ole semmonen niinku niin sanottu nuuskia kautta mies pettää tarina, vaan ehkä tämmönen, että minäpäs nyt koitan antaa semmoista niinku 50s housewife tyylisesti itsestäni niinku täydellistä kuvaa ja tollasta noin, ja sitten tekee naapurin elämästä helvettiä, koska syyt, mutta sitten myöskin se, että tähän niinku täydellisen perhe-elämään justiinsa luomiseen, ja jotta niinku asiat pysyy niin sanotusti tasapainossa perhe-elämän kautta pääkopan suhteen, niin siihen liittyy sitten mukavasti, no kuten nimestä voi päätä Serial Mom, niin Serial Killing, eli tämmöstä mukavaa murhaamista tulee sitten myöskin tähän peliin. Ja sitten se just, että Kathleen Turnerin perseily, mikä tässä on, tää on niinku, että toivoo samaan aikaan, että Divine olisi tässä niinku roolissa, mutta samalla myöskin, että on niin tyytyväinen tähän Kathleen Turnerin roolisuoritukseen. Että tässä on niin mahtavia hetkiä, että se, että mikä näissä John Waters-elokuvissahan nyt on tietenkin hiukan yhteys, että tämä tarinavetoisimmaksi uskaltaisin niin kuin sanoa tämän Female Troublein ja Polyester ja sitten Serial Mom, että ne ei ole niin kuin mitään niin kuin käsikirjoituksellisesti ehkä monimutkaisempia, mutta se, että nyt asioita vähän niin kuin tapahtuu ja ne auttaa kyllä viemään eteenpäin, että täällä ei niin kuin nyt saan ehkä kuulostaa sen, että olisi niinku täytettä ja niinku, semmoista, miten nyt sanoisi, että mukavasti turhuuksia ja tuollaista. En nyt sanoisi, mutta se, että nämä on semmoisia omanlaisia justiinsa niinku, jänniä tapahtumasarjoja, mitkä vievät eteenpäin. Mutta se, että yleensä kaipaa niinku, semmoisen niin sanotusti loogisen niinku, tapahtumasarjan, mikä vie niinku, tarinaa eteenpäin. Niin se justiinsa, että millä tavalla tätä juttua on pietty kasassa Serial Momissa ja mitä kaikkea niinku, tapahtuu, että asiat menee eteenpäin. Niin siinä mielessäkin tämä Serial Mom on niinku, hyvä aloitus, justiinsa aloittaa nämä John Waters-elokuva, jos aikoo tämä kolme just nimenomaan katsoa. Kun se justiinsa, että minkälainen elokuva, tarina ja tarinan kerronta, niin se, että tapahtumasarjaa on. Mutta se justi se, että onko nämä niin kuin hyvin niin kuin liitoksissa toisiinsa. Tavallaan, mutta ei ole sitä loogisimmasta päästä. Niin se on justi jotenkin niin ihailee sitä, että justi se, millä tavalla niin kuin nämä on pietty nämä asiat kasassa ja viety eteenpäin. Ja nämä istutukset ja lunastukset. Ja miten kun alkaa tämmöisen niin kuin perheen äidin tämmöinen justiinsa mukavat murhat ja mitkä on ne motiivit ja tollasta noin, niin se on, no, John Watersilta tämmönen serial killer leffa, niin en vois kuvitella mitään muunlaista. Tää on niinku just sitä, että tää on eri tavoin justiinsa vaan paljon parempi, mitä osasi olettaa, vaikka oli niinku hehkutuksia kuullut. Mutta justiinsa tosiaan korostaa sitä, että kun Female Trouble ja Polyester, tämmöset just The Divinein niinku justiinsa mestarilliset roolisuoritukset just nähnyt, niin tässäkin niinku vaan koko ajan, niinku, että Kathleen Turner teki ihan törkeen hyvää niinku työtä, mutta samaan aikaan niinku hiukan toivoa justiinsa, että Divine olisi kuitenkin siellä. Tiedättekö mitä niinku tarkoitan? Niin nää eri tavoin justiinsa en voi suositella näitä leffoja tarpeeksi. Tästä alkaa tulla ihan liian pitkä tämmönen vaan niinku hehkutusvideo hehkuttamisen takia, koska ei minulla oikein ole ollut edes selkeästi liikaa tämmöstä niinku spoilattavaa. Hankalaa oikeasti puhua, kun ei tiedä, mitä kaikki uskaltaa sanoa. Just kun toinen tuplarooli spoilauksen uskalti tietenkin niin sanoa tuosta Female Troubleista ja noin poispäin. Polyesterissä sekin on semmonen omalaatuinen Divine Show, nuo kaksi elokuvaa. Että pelkästään noin Divinein roolisuoritukset. Voi alussa olla myöskin, että jos ei ole nähnyt aikaisemmin Divinein elokuvia, niin voi olla vähän tämmönen näyttelijä tämmöisessä roolissa. Niin saattaa olla hetken niin semmoista totuttelua, mutta kyllä se niin just niin tempasee mukaansa. John Watersin universumi on semmoinen kyllä, missä viihdyn, ja se on kiva huomata just tämän Serial Momin kohdalla, että se myöskin niin kuin hyvässä mielessä toimii myöskin ilman Divinea, mutta se ei tuo tietenkään ole kokonainen, kautta niin täydellinen ilman Divinea. Mä alan nyt tässä pikkuhiljaa mennä tonne
junalle päin, että huomasin, että tässä tulee oikeasti tässä nauhoituksesta hiukan yli pitkä, että nyt pitää pikkuhiljaa jo ihan kiirehtiä tonne junalle päin. Tää oli tosiaan tämmönen video, että on aikaisemminkin koittanut tätä niinku tehdä. Olisi pitänyt ehkä käsikirjoittaa. Mulla oli ranskalaisiin viivoin niinku semmonen muistisääntö, että mitä kaikkia kertoo tollasta, mutta ei oikein semmoista kriittistä videota pysty näistä niinku tekemään, koska ei mulla ole oikeasti juurikaan miinuksia. Mulla on semmonen tunne just, että mä tuun kyllä Cyril Mami uusimaan. Varmana polyesterin myöskin. Ja female trapolin varmana monta kertaa. Voisin myös katsoakin, että miltä raiteelta se juna lähtee. No niin, yes. Joo, tämmönen video tällä kertaa. Ja tossa sitten, no marraskuun aikana tulee vähän sen nytten ehkä löysemmin videoita. Ehkä, kun on vähän tämmösiä erilaisia muuttujia elämässä. Mutta joulukuulle olisi tarkoitus tehdä semmoista vähän niinku joulukalenteri-tyyppistä juttua. Ja siinä juna onkin. Niin ei muuta kuin palataan. Kiitos ja anteeksi. Moi, Pöffylömö. No voi vittu.